Tällä videolla katsotaan, millainen on ihmisen hermosto. Tässä on hermosto kuvassa. Hermosto voidaan jakaa monella tapaa osiin, ja yksi jako on seuraavanlainen. Valkoisella on piirretty keskushermosto, eli aivot ja selkäydin. Kaikki ne osat hermostoa, jotka ei ole aivoja tai selkäydintä, on sitten ääreishermostoa. Hermoston voi jakaa kahtia myös toisella tavalla, nimittäin tahdonalaiseen hermostoon ja autonomiseen hermostoon. Tahdonalainen hermosto ohjaa liikuntalihasten toimintaa, eli sitä pystyy itse säätelemään, miten sitä käyttää. Sen sijaan autonominen tai tiedostamaton hermosto on sellainen, jota itse ei pysty kontrolloimaan. Se ohjaa eri sisäelinten toimintaa. Autonomisen hermoston voi vielä jakaa kahtia sympaattiseen ja parasympaattiseen hermostoon. Näistä sympaattinen osa toimii esimerkiksi vaaran uhatessa tai pelästyessä, ja parasympaattinen ennen kaikkea levossa. Katsotaan seuraavaksi, mistä osista aivot koostuvat. Tässä me nähdään ihmisen aivot, ja täällä on siis takaraivo, niska, täällä on etupuoli, eli tässä olisi silmät. Aivojen suurin osa on isot aivot. Ne on tässä näin, ne on voimakkaasti poimuttuneet tuosta pinnaltaan. Isoissa aivoissa tapahtuu se, mitä voisi kutsua ajatteluksi. Ne säätelee tunteita, tahdonalaisia toimintoja, aistihavaintoja. Ja jos otetaan tästä puolikas pois, nähdään, aivot koostuu kahdesta puolikkaasta. Tässä on nyt oikea aivopuolisko ja niitä yhdistää aivokurkiainen. Sitten kun otetaan tästä yksi osa pois, niin nähdään, tässä näin sijaitsee väliaivot. Väliaivoissa on monia tärkeitä säätelytoimintoja. Siellä sijaitsee muun muassa hypotalamus, joka säätelee hormonaalista toimintaa ja on linkki hermoston ja hormonien välillä. Tässä näin sijaitsee pikkuaivot. Pikkuaivot on myös voimakkaasti poimuttuneet ja pikkuaivot säätelee liikkeitä. Semmoisia liikkeitä, jotka on ihmiselle automaattisia, niin kuin jos osaa ajaa polkupyörällä, niin pyörän ajo tai kävely. Sitten kun otetaan vielä pikkuaivot tästä pois, niin täällä näin sijaitsee aivorunko, siihen kuuluu keskiaivot, aivosilta ja ydinjatke. Se hoitaa myös monia säätelytehtäviä ja ylläpitää näin elimistön sisäistä tasapainoa ja ydinjatke lisäksi yhdistää aivot selkäytimeen. Ja isot aivot voi jakaa neljään eri lohkoon, jotka on nimetty niiden sijainnin mukaan. Takaraivolohkossa täällä sijaitsee yllättäen näköalue. Päälakilohkossa sijaitsee muun muassa tuntoalue, täällä näin, ja otsalohkossa monet järkeilyyn liittyvät toiminnot ja liikealue. Ja ohimolohkossa on muun muassa kuuloalue.